No moi taas kaikille, eli mä kuvan tänään lisää tätä Skywarsia. Mulla on mukana, ei se pelaa, mut mun vieressä olisi mun kaveri. Sano vaikka moi. Moro. Joo. Ja ihan ok kamaikas chestistä. Bovi. Se on siis ite toinen loser, ettei se lokkonettu, mutta no et saa loser. Okei. Täällä puussa on... No niin! Joo. Ja kiitti kaikille. Mä oon nyt 2 videoa ja mulla on jo aika hyvin. Mä sain ekan videon jälkeen jo heti niin kun rupes tilaajaakin jopa tulemaan. Kiitos kaikille, jotka on katsonut. Tää siis heti marvettiin. Ai oikeesti niin hommaa mukaan. Housut. Anteeksi. Toi on tällainen härstuettu miakkabovi. Sitten kypärä. Mä en oo koskaan bootseja. No mitä se? No, nyt te saatte katsoa, että haukkumaan ja Felix. Mä en päästä tästä. Niin kun, matsi on ollut varmaan jo minuutin käynnissä ja mä oon saanut vielä edes kaikki itsestä. Niin. Jotain hyvä. Jos timantti jotta. Sitten no arvet ja tosta noin. Mä otan kaikki mitkä mä saan tänne, koska ei inviimma. Ei regeneration potia, niin sen mä otan tänne tuolla. Noin. Sitten mulla on oikeastaan kaikki tärkeät kamat, vaikka mitä armoria. Nyt koskaan bootseja. Niin. Paitsi siinä yhdessä jaksossa mä sain täydet timanttiarmorit. Mä taas tossa headshottia. Mä en ole tullut tähän. Ei headshottia, mutta oikein nyt siinä on. Mä saan koko ammus. Ja muuten huomasin vasta editointivaiheessa, että silloin kun mä sanoin siinä viime jaksossa, että tämän jakson tavoite on saada voitto tai 1 tappo, niin mä huomasin, että mä sain siinä yhdessä kohtaa tapon. Mä voin vaikka pistää tähän videoon vaikka johonkin tähän kohtaan sen kohdan, että mihin niin kun, mitä siinä oikeasti tapahtui. Ja mä muistan sen, kun mä hyppäsin, sit mä ammuin ja se tippui se tyyppi. Tippui nuolikan. Tähän jaksoon voitto vai mitä? Joo. Ui mä toin tulla mun paikkaa. Tää oli yhden oikeesti ei ketään mukaan uskalta tulla mun paikkaa. Ei ketään. Pelkät tyhmät uskalta tulla mun paikkaan. Ei se tukkaa. Ei se tukkaa. Okei, no se ei oo kyllä tyhmä, sillä on timanttikamaa. Ei oo kuule. Ihan. Koko ajan yskyttää. No ei se haittaa. Itse en ketään tuu tappelemaan voittaisin. Mä kyllä voittais. Mä oon oikeesti ihan nuubi. Pysyis mä tässä suoraan? Mä pystyisin suoraan. Pääsis hyppäämään jostain. Mennään. Oho, mä etin vähän hoopata. Me saadaan... Ei mitään. Timo. Me ei tiedä syytään. Mitä tekee timantia? Ihan timantia jos kaivaa. No niin, sit aletaan heti. Ui. Anteeksi. Ei! Ei soi. Okei, se oli riski mennä tuohon. No, mä otan tähän jaksoon nyt toisen matsin vielä. Joo, on mennyt muuta kuin vasta 4 minuuttia. Ja me 4 tyypin matsiin, eli aika nopeasti saadaan tää varmaan jakso. Ja tää on aika hyvä mappi, tää on 4. Pakkumappi. Mä voin tulla syömään kaikki mapit. Tää on 4 tyypin mappi, miksi täällä on näin paljon näitä? Tai siis en mä nyt kaikki mappeja saa, mä syön ne kaikki kakut. Ja kun mun ainut armori just äsken Nahkahousut. ja en saanut edes povia. Mä tuun häviämään. Mutta sä olit kanan munia. No hyvä vielä. Toivottavasti tää olis pelkkiä noboja. No nää on mun armorit. Eikä hyvin. Kananmunia ja luipalloja. No. Älä jaksa nyt. Mä oon tässä niin ensin. Se on joku
PvP Pro. Ai. Tosta! Ui. Ei, jos se olisi jäänyt siihen, niin olisi Mä en uskalla mennä tosta, koska toi heittää mua kananmunia. kananmunat lentäköön. No toi oli aika huono. Mä oon sun lumipallo 16. Se on myös pokkee. Sain 16. No se tekee Nyt tiputtaa tossa noin nukkoilla. Ai, nyt on. Oi, jos sitä koittaa tonnekin. Se on tyhmä, se ei mene pois. No niin, jes. Vitsi. Oot tuo keskellä joku. Se on aivan varma. Näyttää sen tiimi. En mä tiedä. Se heittää mua, jos mä koitan mennä tosta. Jos sä sit menossa mihin vaan, niin sä koittaa. Otetaan riski. Ei tuolla joku. Mäpä katsoa nyt. Joo, kananmunat kädessä, että... Tosta pääsessä keskellä, kun laita noita. No, mut mä en mene sinne näillä armoreilla. Ei. Nahkahousut, niin. Nää suojaa vaan kakas. Jos joku sais sen huomioon jotenkin. Häh? Jos joku sais sen huomioon jotenkin niinku, et... Niin. Yksi sun kuolee. Ei kun lisää se. Mä tässä sen tiimi. No, mä tiedän se pettää, mut... Katsojat. Teidän vuoksi, että saatte jotain actionia tähän jaksoon. Vaikka mut heittäisikin alas. Niin muistakaa, että mä teitä vaan teidän vuoksi. Varo nyt sit. No niin, sinne. Mä sanoin katsojat, mä teitä teidän vuoksi. Kakkumaailma hyvästi. No, taas sama lopetus niinku aina. Mitä vittu? Väänäkö? Oina! Hyvä. Joo, eli jos te tykkäsitte tästä jaksosta, niin tykätkää ja kommentoikaa. Ja jos te haluatte nähdä lisää minä, niin tilatkaa, jos te haluatte nähdä aina mun videot. Ja voitte ehkä kuulla tuota tyyppiä tässä mun vieressäkin, niin ehkä joskus vielä. Jep. Mutta se on moro. Moro.